arvoisat näyttelijäasettajat, kutsuja, messuvieraat. Eli on aika aloittaa järjestyksessä toisen teknologia-innovaatiopäivän täällä Ellinvuodessa. Ensimmäisethän pidettiin täällä noin vuosi sitten maaliskuun aikaan. Ja sen verran esittelen tässä alkuun itseäni. Olen Reija Nurminen, yksi näiden päivien järjestäjistä. Ja vieressäni seisoo Samuli Penttinen, toinen päivien järjestäjistä. Ja kolmas järjestäjä Antti Jussila, joka on TJ:n asemassa tässä tietysti, on tuolla pohjoisessa laskettelemassa, niin kuin kuuluukin, ja me Samulin kanssa hoidetaan sitten hommaa tässä. Tällaisilla päivillä keksijät ja innovaatiot voivat saada nostetta omille keksinöilleen, ja päivät toimivat myös foorumina ja kohtaamispaikkana keksinöistä kiinnostuneille tahoille. Eli ajatus siitä, että tällaisilta päiviltä yritys voisi löytää tuotteiden keksijän tai valmiin tuotteen omaan tuotantoonsa, on se tämmöinen yksi keihäänkärki ajatus tässä. Ja vielä kun saisi nämä päättäjät ymmärtämään sen tässä meidän nykyisessä taloudellisessa tilanteessa, että vaikka nämä päivät tuntuu vähän patoisilta, mutta täällä niin kun ruvetaan tutkimaan ja katsomaan, minkälaisia innovaatioita täällä on, niin, ja nämä kun tuotetaan tuotantoon, niin työpaikkojen määrää voitaisiin lisätä. Viime vuodelta messuilta tästäkin on jo toimivia esimerkkejä täältä, että ihan muutamia tapauksia on tullut esille, että on saatu kauppaketjujen kanssa yhteistyötä valtakunnallisiin kauppaketjuihin. Ehdassuunnittelija on saanut vähän suurempaakin innovaatiota, siis tätä huomioon tuolla omien yhteistyökumppaneiden sen kanssa ja tuotantoon tätä omaa keksintöönsä. Mutta lyhyestä virsi kaunis, toivon omasta ja järjestäjien puolesta teille kaikille osallistujille hyviä teknologia-innovaatiopäiviä täällä Ellinvuodessa. Toivon, että päivät tuovat teille uusia verkostoitumisia ja tuttavuuksia ja yhteistyökumppaneita ja keksinnöllinen nostetta. Joo, tervetuloa vaan. Ja me tosiaan tämän Reijon kanssa tämän kahdestaan kasattu koko homma. Tehtiin se jo viime vuonna. Ja ei mitään, tervetuloa tänne vaan. Ja ei sen kummempaa. Kiitoksia. Tervehdyspuheenpitäjän Suomen keksijän keskusliiton terveiset tuo Veijo Vaakanen. Ole hyvä, Veijo. Terveiset Suomen keksijän keskusliitosta. Hallituksen puheenjohtaja Vaakanen se Veijo. Ja tämän vuoden alussahan, niin 2014, muuttui niin kuin keksintösäätiö lopetti toimintansa ja toiminnat siirtyivät Uudenmaan ELY-keskukselle. Eli yksittäinen keksijä ei saakaan enää, niin kuin keksintösäätiöltä sai silloin aikaisemmin, niin rahoitusta ei tarvitse toiminimeen perustaa. Eli nyt joutuu niin kuin vähintään toiminimeen perustamaan, että saa Uudenmaan ELY-keskukselta tai sitten paikallisilta näiltä avustuksia. Että se johtuu siitä, että EU-rahaa vaatii, että pitää olla vähintään yritys, jolla ne antavat sitä. Mutta siellä on ollut meillä keskustelussa Naappisen ja Niskasen kanssa, että jos me saisi niiden lakipykäliä tai asetuksia niin, että pystyssä antamaan, että ei turhaa tarvitsisi perustaa sitä yritystä. Että jos ei menestykään, niin se on sitten niin turha yritys siellä patentti- ja rekisterihallituksen tilastoissa. Samaten keksintösäätiön toiminta muuttui nyt niin ikään, että heillä oli kaksi osakeyhtiötä pöytälaatikossa ja ne nyt julistaa, meillä on maanantaina eli 28. päivän liiton kevätkokous, alkaa kello 10 ja kello 13 siirrytään sitten keksintösäätiön tiloin Innopooliin, jossa on maailman henkisen omaisuuden päivä, tilaisuus ja sitten samalla
keksintösäätö julistaa, mitä he rupeavat tekemään. Kun hehän saavat niin ikään keksijöitä, on palautuu vielä semmoinen 10 vuotta, tietysti pienenee vuosittain. Ne keskusliitto nyt saatiin tässä ihan tässä lähiviikkoina niin avustusta toimintaan sieltä. Eli meillä on nyt just tämä keksintö uutiset lehen hakemukset kanssa sisässä, että jos me sieltä saataisiin sitten toiselta yhtiöltä sitten siihen avustusta, että tiedotuspuoleen niin on kiinni. Ja tuoteväylähän säilyy samanlaisena, mitä se on tähän niin asti ollut, eli keksintöasiamiehet on muuttuneet tuoteasiantuntijoiksi, ja heillä on sitten ne omat tiimisä, jotka niin käsittelee nämä keksinnöt, että kuka tahansa menee sinne, niin keksintöasiamies neuvoo, olipahan yritystä tai ei ole, niin, mutta sitten taas kun menee pitemään, niin sitten joutuu taas sitä yritystä miettimään siinä, että kyllä ne sieltä neuvoo sitten ja mitä tehdä. Ja sosiaalisessa mediassa on nyt niin ikään, että meillä on niin oikein hallitusvarajäsen Nisse Suutarinen, ja hän on nyt saanut kaverikseen 24-vuotiaan Anu Piiroisen, jotka niin hallitsevat tätä sosiaalista mediaa, ja he ovat niin perustamassa, tai ovat jo perustaneet Kekeen somea, että Nisse Suutarisen tilin nettisivuille kun menee, niin siellä pystyy sitten niin kuin tekemään ideoita, että miten tätä kehitettäisiin tätä toimintaa siellä. Semmoiselle sivulle menkääpäs kuin Horisontti 2020. Pankkaapas ylös tuota. Siellä on viime syksynä marraskuussa EU antanut rahaa 70 miljardia Euroopan alueen rahoituksiin pienelle ja keskisuurille yrityksille ja kaikenlaiseen, millä saadaan uusia työpaikkoja EU-alueelle, että siellä on semmoinen. TE-keskukset jakavat sitten sitä rahaa, että sitä kautta niin haetaan, eli TE-keskukset. Eli Horisontti 2020 oli se, kun Googleen pannut, niin kyllä sitä löytyy. Ja siellä kun katsotte, niin siellä minun kävin, niin kyllä siellä vaikka minkälaiseen toimintaan löytyy rahoitusta. Sitten vielä semmoinen juttu, minulle Nokialta soitti eläkkeellä oleva patenttirastoinsinööri ja sanoi niin, että kannattaa Nokialle tarjota patentteja, että kun niillä on se patenttisalakku, niin ne kyllä ostaa muunlaisia patentteja sinne omaan toimintaansa, että kun ei pelkästään sinne kännykkään, että semmoinen uusi tieto ihan viime viikolla soittivat siellä. Ei mulla muuta tässä, että hyvä keksitte päivän jatkuu. Sitten keksijöiden tervehdyksessä tuo Pirkanmaan keksijöiden ry:stä Raimo Flink. Tässä on viime vuosina mietitty kovasti meidän yrityksessä, että mitä varten vanhenee tämä porukka. Suurin osa on 60 kuoleman välillä. Ja puhutaan aina nuorten että ne keksii ja on innovatiivisia, mutta miten se käytännössä sitten kumminkin on nähnyt, että meillä on nuoria keksijöitä yrityksissä. Ja mä olen sitä pohtinut tuossa viime päivänä uusien tuloksen, että meillä on tämmöinen tilanne tässä yhteiskunnassa nyt, että kun nuori valmistuu jostain oppilaitoksesta, niin se, silloin kaikki kyllä on kielitaitoa ja on, tietää fysiikasta, kemiasta, perusasiat ja sitten matikasta. Mutta sitten kun menee tähän hektiseen työelämään, niin eihän ne enää pysty mitään muuta ajattelemaan kuin se yrityksen töitä. Ja sitten kun lopulta pääsee eläkkeelle, niin sittenhän vasta on aikaa. Ja näinhän on käynyt meille monelle muutakin. Ja se selittää tämän, että me ollaan ikämiehet. Mä olen ollut parikymmentä vuotta pois työelämästä ja sitten vasta aloitin tämän ison keksimisen. Tietysti osa eläkeläistä on painelee tuonne kultarannikolle ja osa sulkeutuu mökilleen. Mutta sitten on tämä onneton porukka, joka ei osaa lopettaa. Pitää vaan päättää vaivata, kun näkee ongelmia, ja sitten rupeaa ratkomaan sitä. Ja tässä sitten ollaan, että kun radiohaastattelija kysyi Jyväskylän messulla, että se jäi lopussa, että mitä varten
mä vielä jatkan, vaikka näyttäisi niin kuin vähän tuota ikää jo olevan. Niin mä sanoin, että minun iski nievan dementia ja se on 65. Ja mä unohdin jäädä eläkkeelle. Ja ensi vuonna mä täytän 75, niin ei mitään toivoa, että pääsisi eläkkeelle. Sehän pahenee vaan tuo dementia. Ja niinpä sitä itse saa löytää varmaan Hourulasta joskus sitten, tai vanhankodista. Mutta hän näkyy nyt väliä. Sitten mä semmoisen asian sanoisin, että keksijöiden pitäisi siinä kun aloittaa tätä toimintaa, niin vähän pohtia sitä moraalista puolta. Se keksiminen ei ole itse tarkoitus, vaan pitää miettiä, mitä me keksitään. Jos me koko tämä hirveä määrä innovaatio uhrataan tähän vaikka nyt näiden peliohjelmien kehittämiseen. Meillä on varmaan miljoonia ihmisiä, jotka maailmassa suunnittelee peliohjelmia. Ja sitten 5-6 miljardia ihmistä pelaa pelejä. Eihän se maailma tällä tavalla pelastu. Meidän täytyy tehdä järkeviä keksintöjä, joille voidaan parannetaan sitä ympäristöä. Meillä on maailma täynnä ongelmia. On jäteongelmaa, on energiapulaa ja kaikkea tämmöistä. Uhrataan se hirveä energia, mikä siellä on, niin tähän niiden ongelmien ratkaisemiseen. Että tämä olisi niin kuin tämmöinen, mitä minä pohtinut tässä viime vuodesta. Näillä sanoilla sitten toivotan Pirkanmaan keksinnöt ry:n puolesta teille tervetulleeksi. Täällä on nyt tullut hyviä puheenvuoroja niin kuin Veijolta, hyviä ideoita ja vaikkei tästä päivältä muuta saisi, niin näissä avauspuheenvuoroissa jo on tullut varmaan jokaiseen takataskuun hyviä asioita vinkkejä. Täällä tänä iltana Tampereen Tarinateatterin Sanna-Kaisa Patrikainen niin tästä työkaluna yrityksen ristiriitojen ratkaisuun. Heillä on tämmöinen aihe kuin keksijöiden liikemaailman kohtaaminen. Hei vaan kaikille. Mä oon siis Tampereen Tarinateatterista ja haluan kutsua kaikkia tänään kello 14. Tuolla on tunnin ajan Tarinateatterin esitys aiheesta keksijöiden ja liikemaailman kohtaaminen. Eli siinä on nyt ideana, että tulisitte sinne isolla joukolla ja kerrotte omia kokemuksia ja näkemyksiä tästä aiheesta. Tässä me tehdään Tarinateatterin kanssa sitten improvisaatioteatterin keinoin sinne näkyväksi teidän keskustelua, mikä on oikein hauskaa ja viihdyttävää, mutta voi olla myös hyvin syvällistä. Tulkaa katsomaan ja tutustumaan, mitä Tarinateatteri on. Eli mä olen Terhi. Eija. Olli-Pekka. Jukka. Ja mä oon Sanna-Kaisa. Te kerrotte, mitä haluatte, ja me tehdään, improvisoidaan siitä jotain näyttämölle. Toi on loistava idea. Tuolla on käyttöön. On loistava idea. Selvä. Niin. Tämmönenkö tarvitsee? Mulla kirkastui keksintömessujen merkitys. Tällaiset messut on olemassa. Ai siksi vai? Siis tällaiset messut. Wow! Enpä olisi uskonut täältä löytäväni itse. Tämmöset messut, wow! Keksintömessut. Wow! Finis inventors. Mikä keksintö? Miten tuo viimeinen tarkoittaa, tuo salassapito 30 kuukautta maksaa? Joo, eli tosiaan kun mallihakemuksen on tehnyt, niin sen voi halutessaan pitää salassa 30 vuotta. Tämä on aika hyvä etu, jos 30 kuukautta voi pitää salassa. On. Kun patenttihankemuskin täytyy perua 18 kuukauden päästä, jos ei tuota sitä saada voimaa, jos on muuttunut esimerkiksi. Mm-hmm. Niin tämä voi pitää 30 kuukautta, on 2,5 vuotta. On, se on pitkä aika. Ja se on hyvä. Ja toisin niin kuin esimerkiksi tavaramerkissä, niin se tulee julkiseksi heti kun se tehdään se hakemus virastolle, niin joo, se on nähtävissä rekisterissä. Ja tosiaan tässä mallioikeudessa pystyy sitten 30 kuukautta enimmillään pitää. Eihän sillä oikeudella mitään tee, sanotaan. Sillä, jos pääsee, että hakemus on, niin se on siitä päivästä lähtien suojattu. Että sä sillä oikeudella mitään tee ennen kuin jos joku alkaa tekemään joku kilpailija sillä. Niin, kyllä.
Kyllä, juuri näin. Etuoikeudella ei ole mitään muuta hyötyä kuin että se joku kilpailija alkaa tekemään. Niin, kyllä. Että juuri näitä tilanteita varten se oma etu, oma oikeus varmistetaankin. Että saa kaikki nämä IPR-palvelut kansainvälisesti EU-alueella Suomessa. Juuri näin. Firman tarpeiden mukaan meillä on laajat asiamiesverkostot ympäri maailman. Me hoidetaan jatkuvasti kansainvälisiä asioita. Monet yritykset hän ei nykyään enää edes pelkästään Suomessa toimi, vaan se on heti se lähtökohta, että lähdetään maailmalle. Eli kyllä tosiaan kaikki patentteihin, tavaramerkkeihin, malleihin, sopimuksiin, riidanratkaisuun, loukkaustapauksiin liittyvät asiat, niin niihin kyllä löytyy meiltä palvelut. Samaten sitten meillä on tämä IPR Business liiketoimintakonsepti, jossa sitten tarjotaan tuotteistamis- ja kaupallistamispalveluita, haetaan yhteistyökumppaneita, valmistajia, jakelijoita, yrityksen tarpeen mukaan, mitä kanssa suositellaan aloitteleville yrityksille. Sitten samoin nämä ennakkotutkimukset tavaramerkkien kohdalla, uutuustutkimukset patenteissa, ne pystyy hoitamaan meidän kautta. Eli hyvin, hyvin kattavasti ja maailmanlaajuisesti. Muutama tämmöinen makupala kilkkutäkki patentoinnista ja IPR:stä ja vähän mainita softaankin. On täällä ainakin yksi softayrittäjä paikalla, että kyllä se nyt sikäli sopii. Vähän sen, mitä ohjelmistoja voi, miten niitä voi patentoida ja voiko. Ja vähän sen, että mitä kannattaisi lähteä patentoimaan tai miten miettimään, kun lähtee patentoimaan jotakin. Miten patenttia voi käyttää, mitä käyttötapoja niitä voi olla. Ja sitten vähän sitä, että mitä rahalla saat, kun lähtee patentoimaan. Ja patentteja on niin kovin erilaisia. Ohjelmistopatentit on ollut otsikoissa viime vuosina usein negatiiviseen sävyyn. Siinäpä ihan syystä, kun virastot on tehnyt välillä huonoa työtä ja mennyt myöntämään patentteja, jotka on aivan hyvältä ja huonoja. Ja sitten sitä tapahtuu oikeudessa ja sitten tulee ikäviä otsikoita. Mutta perusjuttu tässä on se, että kun yhdessä niitä kehittyy kovasti, niin moni asia, joka on aikaisemmin tehty laitteella, raudalla, elektroniikalla, tehdään nykyään tohtoilla. Esimerkkinä mulla on tämmöinen pieni, aivan hirvittävän hieno härveli, joka vilkuttaa kahta ledia tosi komeasti. Tämä on yhden projektin maskotin silmä. Tässä ei sinänsä ole mitään parempaa tai mitään hienoa. Mutta jos me oletetaan, että se millä tavalla noi vilkkuu, se tekee jotain hienoa. Se olisi jotakin patentoitavaa. Niin päästään pohtimaan sitä, että millä se patentoitava on tehty. No se on tuossa tuommoinen pieni lutikka. Se on sinänsä rautaa, perinteisesti patentoitavaa juttua, elektroniikkaa. Mutta loppujen lopuksi se, mikä sen vilkkumisen tekee, niin se on pieni softan pätkä, hyvin yksinkertainen, mikä tuossa, niin on pikkuinen prosessori, se pyörii siitä. Ja se, että tehdäänkö joku esimerkiksi tuommoinen efekti, niin kuin vaikka virkunta tai sitten joku laitteen prosessin ohjaus jollakin erittäin hienolla tavalla, niin tehdäänkö se pelkään raudalla, joka on perinteisesti patentoitavissa, vai tehdäänkö se softalla, niin se on pelkkä taloudellinen ja tekninen optimointikysymys, siinä ei ole mitään hienoa sinänsä. Että se, että jos ei voisi patentoida pelkällä softalla toteutettuna, niin se olisi vähän sen ristiriidasta. Että se on niin kuin saman keksinnön, teknisen keksinnön toteutustapa vaikuttaa siihen, että voiko jotain suojata patentilla vaiko ei. Mutta niinpä tämä käytännöt ja tulkinnat, kun softa on kerran yleistynyt hyvin paljon, niin softapatentejakin myönnetään, niin ne on mennyt vähän siihen suuntaan, että se millä nykyään softalla saa patentteja, niin ei saa pelkälle abstraktille jollekin, sanotaan akateemiselle, matemaattiselle algoritmille, jolla ei ole mitään kontaktia mihinkään käytännön juttuun. Jos sillä on jokin käytännön sovellus esimerkiksi, että se sun softa ohjaa jotakin hienoa teollista prosessia, joka sitten tällä tietyllä ohjaustavalla säästää vaikka 50% jonkun kohdan tuotantokuluissa, että se on niin kuin hyödyllinen hieno asia, niin semmoiselle saa ilman muuta patentin. Eli käytännössä siinä pitäisi olla jollakin tekniselle ongelmalle jokin tekninen ratkaisu, ja toki sen pitäisi olla uusi ja keksinnöllinen, niin kuin yleensäkin patenttia pitää olla.
Tämä on näin pääpiirteittäin se tulkinta, mikä nyt täällä Euroopan puolella pyörii. Jenkin puolella se tilanne vähän vaihtelee. Siellä tapellaan näistä linjanvedoista hieman enemmänkin, mutta se on samantyyppinen sielläkin. Eli niin kauan kun on jokin johonkin käytännön tekniseen ongelmaan pikkasenkin liittyvä juttu siinä softassa, niin se voi sille saa patentin sen jälkeen käytännössä. Se voi esimerkiksi olla tosiaan joku prosessin ohjaus, hyvin tyypillinen, näitä on, tää on tuhansia myönnetty, niin kännykkäjärjestelmissä siellä liikkuu radioteitse kauheasti bittiä vinkuu erinäisiä kanavia pitkin, niin siellä on satoja ja taas tuhansia patentteja koskien, että miten päin ne bitit siinä radiovillassa liikkuu. Eli ihan sijoittaa softaa, ihan bittejä pelkästään, mutta niitä on kovin tukevasti patentoitu. Käytännön tilanne on se, että ei pidä arkailla, jos on jokin softapohjainen keksintö. Sen saa patentoitua hyvin todennäköisesti. Teknisen luonteen puute, se ei käytännössä kovin usein tule, koska se mitä sillä vaaditaan, että joku semmoinen tekninen piirre olisi, niin se saa olla aika pieni. Lähinnä missä se tulee vastaan on sitten sillä puolella, kun aika moni nykyajan startupista pyörii erilaisissa palvelutoiminnoissa, niin ainakaan kun Euroopan puolella ei pysty liiketoimintamenetelmiä, tapoja tehdä liiketoimintaa ei pysty suojaamaan patentilla, niin ne tulee, sillä kohtaa tulee niin kuin startupin keskeisen ytimen kohdalla se törmäys patentillakin vastaan, ettei välttämättä aina saa suojattua. Jenkeissä saa suojattua lähes mitä vaan myös liiketoimintamenetelmän puolella. Käytännössä se kumminkin lähinnä se suurin vaikeus on siinä, että softalla voi asiat tehdä saman asian tehdä 30 eri tavalla. Ja saako niitä kaikkia puristettua sen saman patentin alle, niin se on sitten se käytännön probleema, jota pitää sitten mun ja mun kaltaisten ihmisten sitten tämän keksijän kanssa miettiä. Kun patenttia haetaan, niin ei se että on hakemus, niin se nyt ei sinänsä vielä ole siitä mitään riemua vielä, vaan se pitää, hakemuksen pitää peittää jotain järkevää. Se pitää osua johonkin kohtaan, niin sun firmalle on hyötyä. Eli se täällä on kohdistettu oikein, kun katsoo ihan detaljeja, niin se miten se kohdistus tarkoittaa, niin että siellä on patenttivaatimukset, niiden pitää osua johonkin järkevään. Ja se mikä se järkevä on, niin se pitää olla jotakin, jota joku, sinä tai joku muu, käyttää rahan ansaitsemiseen. Millaisella kysymyksellä sitten ne löytyy tätä aluetta, niin siinä pitää olla vaan mieli auki, että millä tavalla voisi nyt ja lähivuosina ja tulevaisuudessa firma antaa tätä laitoksella rahaa. Ketkä kaikista voisi käyttää eri tavoilla? Millaisiin paketteihin se idea mikä on, niin millaisiin tuotteisiin se voisi upottaa? Onko se joku tuommoinen pieni osa jossain ilmassa kokonaisuudessa? Voisiko sillä patentin kohdistaa siihen isoon kokonaisuuteen, jossa on se pieni osa? Entäs jos se on sitten jokin täysin eri muotoinen toisen alan juttu, jos samaa hommaa voisi käyttää vaikka pienen kymmenen kokoisena tai kymmenen kertaisena tai jotain muuta. Jos saa kaksi jotain palikkaa keskustelee keskenään, ihan sama tässä kohtaa, että mitkä palikat. Ja ne tekee jotain hienoa, saadaan jotain hienoa kännykkä ja tukiasema, esimerkiksi keskustelee jollakin hienolla tavalla niin, että pitit viuhuu tehokkaammin kuin vanhoilla kännykkäillä. Niin jos menee kirjoittamaan patentin, että semmoinen soitaan keksintö, jossa on tämä palikka ja tämä palikka, se on minun. Niin sellaisia valitettavasti tehdään kovin paljon, mutta ei sellaisista ole mitään hyötyä silloin, kun markkina on sellainen, että ne, jotka myy sen kännykän pään, tai sen yhden palikan, on eri firmoja kuin ne, mitkä myy sen tukiaseman pään, sen toisen pään. Jos sulla on patentti, joka sanoo, että suojataan sellainen, jossa on molemmat päät. Jos ei ole ketään firmaa, joka tekee molempia päitä ja myy niitä kimpassa, niin kukaan ei loukkaa sitä sun patenttia ja sinä saa sitä mitään hyötyä. Eli sun pitäisi saada rakennettua sellaiset hakemukset, jotka kohdistuu siihen, yksi hakemus siihen, tai sanotaan yksi vaatimus siihen suojapiiri siihen yhteen päähän ja toinen erillinen siihen toiseen päähän. Saako ne pakattua samaan hakemukseen? Usein saa. Voi olla, että ei saa. Mutta ainakin kun näitä tekee näitä patentteja ja patenttihakemuksia, niin aina pitää löytyä joku, joka loukkaa sitä patenttia.
henkilö mennä tekemään sellaista juttua, että kukaan ei pysty käytännössä loukkaan. Mitä haluaa sen patentin kattavan, niin pitää olla vaan mieli ja tulevaisuus avoin, että käy läpi, että mihin kaikkeen tämä tekninen kehitys, mitä kaikki se mahdollistaa tulevina vuosina, ettei yritä suojata vaan sitä, mitä nyt on mielessä ja nyt on tänä vuonna puuhannut, vaan että mihin kaikkeen tämä voi soveltaa muilla alueilla, sellaisillakin alueilla, joilla ei ole tällä hetkellä mitään ajatustakaan, että itse lähdisi tekemään liiketoimintaa. Jos joku muu tekisi sillä ajatuksella liiketoimintaa naapurialueella, niin hyvä, se on arvokasta. Se voi joskus haluta ostaa tämän patentin tai ostaa lisenssin tai jotakin hyödynnysmahdollisuuksia. Eli se, mitä patentilla suojataan, niin se on liiketoiminta, ei keksintöä. Näin nyt ainakin ajatella. Keksintö siellä kuvataan ja näin. Mutta se, mitä patentilla tehdään, niin sillä pyritään tekemään rahaa. Se, mitä rahalla saa, vaihtelee paljon. Kannattaa ihan perusasia sitä ymmärtää. Et ensinnäkin tuommoinen hakemus, kun laaditaan, patenttihakemus, jos se vie jollekin ammattilaiselle, minä, Tampereen patenttitoimisto, joku muu, niitä on parisen kymmentä toimijaa tässä maassa, niin hinta harukkaa ehkä tuollaista 3-5 tonnia. Joku saattaa alle 3 tonnin tehdä jotain yksinkertaisia mekaanisia juttuja. Jos puhutaan jostain geenitekniikasta tai biotekniikasta, jossa tyypillisesti on aikamoisia raamattuja, nämä patenttihakemukset, semmoinen 50 sivua kevyesti, niin sitten ollaan yläpäässä hehtaaria. Ja kuitenkin patenttiprosessissa, jos on kansainvälistä liiketoimintaa, niin se on tämä alkuvaihe, se on vasta se pieni kustannus. Se, mistä ne kustannukset tulee, on sitten, kun sitä samaa hakemusta veivataan eri maissa. Jos haluaa patentteja muissa maissa, niin kannattaa alku tehdä kunnolla, koska se iso investointi on ne ulkomaanjutut. Jos alun on tehnyt huonosti, niin se ulkomaanvaiheen investointi on ihan kahdettua rahaa. Eli alussa ei periaatteessa kannata säästellä, vaan tehdä semmoinen, mikä on oikea, ei välttämättä. Semmoinen, jolloin kannattaa tehdä joku hakemus kunnolla ja käyttää siihen aikaa, vaivaa ja rahaa, on yksi sellainen, että jos se oma liiketoiminta pohjautuu hyvin pitkälle sen patentin varaan, jos se on nimenomaan keskeisessä asiassa se keksintö siinä koko liiketoiminnassa, niin silloin kannattaa käydä kunnolla läpi, mitä sillä patentilla halutaan suojata, mihin se liiketoiminta kehittyy tulevina vuosina. Eli ei pelkästään se ensimmäinen tuote, mikä sulla on nyt siinä pöydällä, vaan kaikki, mitä sä voit sillä tehdä. Voisiko esimerkiksi tuon potkulautaan, niin voisiko sitä soveltaa, en tiedä, nelipyöräisiin vehkeisiin, voisiko se soveltaa veneisiin, polkuveneiden eri versio, siis älyttömiä ideoita, mutta kaikkea, mitä tällaista voi olla maan päällä, niin kannattaa käydä läpi. Ja kaikki vähänkään järkevältä tuntuvat jutut kannattaa sinne hakemuksen kirjoittaa ja yrittää saada sitä suojattua, koska sitten 5 vuoden päästä, 10 vuoden päästä, kun liiketoiminta on ihan eri mallilla, niin se voi harmittaa, jos se perusajatus, jos sitä koskeva patentti ei katakaan sitä uutta liiketoimintaa. Vaikka se peruskeksintö siellä uudessa liiketoiminnassa on se ihan sama kuin se siellä vanha oli. Mutta jos se ei kata sitä, niin harmittaa, jos liiketoiminta on kehittynyt sen alkuperäisen patentin suoja-alueen ulkopuolella. Mutta joka tapauksessa niin toiset rikastuu jonkun idealla. Näin se menee. Se on kallista puhua, siinä on paljon työtä ja tässä se pointti, mitä tässä kääntämisessä on, minkä takia ne maksaa paljon, niin okei, siinä tietysti se kääntämisen tekeminen on patenttitoimistolle erittäin hyvä rahalähde. Mutta toinen on sitten se, että ei siinä mikä tahansa Google-käännös käy, koska se käännetty versio joka maassa on se, mikä on se lainvoimainen versio. Jos siellä on käännösvirhe, niin se lasketaan patentinhaltijan tappioksi. Se on voi. Niin sen takia ne, jos lähtee johonkin maahan jotakin patenttia viemään, se kannattaa myös sitten käännättää kunnolla, että joku ihminen ihan oikeasti katsoo sen läpi. Jos on joku vaikka tiettyyn tekniikan alan liittyvä, vaikka biotekniikkaan liittyvä juttu, niin sen kääntäjän pitää ymmärtää se biotekniikka. Että jos on joku humanisti, joka sen kääntää, niin pepulle menee. Että mä oon aika paljon näitä erillisessä työpaikassa käynyt läpi näitä, mitä Suomeen tulee. Niin kaikkein pahimmat oli just sellaisia, jotka oli niin kuin valmiiksi käännetetty jossain ulkomaisessa palvelussa, jossa oli kääntäjänä ollut sitten
joku ihan kuka sattuu, joka ei tietysti tekniikalla yhtään mitään, ne oli ihan kauheita, niitä ei saanut korjattua. Ja jos sellaisella paperilla olisi Suomessa joutunut oikeutta käymään, niin pepulleen se olisi mennyt. Ne oli täysin hyödyttömiä papereita, joita sitten mä firmas suurella rahalla Suomeen saattoi voimaan. Näistä käännöksistä vielä mä kumminkin totesin, että on ihan älyttömän huonoja, kun mä oon Ruotsissakin asunut, käynyt kouluun, niin mä pystyn arvostelemaan niitä käännöksiä, kun täältä tehty, että ne on ihan ala-arvoisia monta kertaa. Siellä on sitä, se on, tai just, että kun on kalliita, niin firmat haluaa yrittää säästää ja sitten käy kouppuun tämmöisille, jotka tarjoaa halva käännöksiä. Sitten käy näin. Että patentti saatiin käännösvirheen ansiosta, saatiin patentti jossain maassa, kun mä totesin, että tämä käännösvirhe on semmoinen, että se on sen käännösvirheen ansiosta ja patentti mennyt läpi. Ja jos olisi ollut oikein käännetty, niin sitä ei olisi kuulunut antaa. Joo, ja sitten jos mennään tappelemaan oikeuteen, niin se on äkkiä, tuommoinen patentti saadaan taas nurin, jos on todettu, että se on mennyt läpi sellaisella periaatteella, mitä ei siinä alkuperäisessä tekstissä edes ollut, tai jotain. Mutta firmat on sen verran fiksuja, että ne yleensä tappelee oikeudessa, kun Näinpä. Mikään ei ole niin epävarma kuin oikeudenkäynti, saa sitten patenttioikeudenkäynti, jos on kaikki tämmöiset. Mut mihin se kääntämisen kalleus perustuu? No se perustuu siihen, että kyllä se ihmistyöhön tehty käännös on arvokasta, plus sitten se, että se ei voi olla mikä tahansa käännös, vaan se pitää olla niin kuin semmoisen ihmisen kääntäminen, joka ymmärtää sitä tekniikkaa. Et parhaat kääntäjät, mitä mä oon nähnyt, kun ollaan näitä suomeksi käännettämässä, niin on itse asiassa, eivät ole koulutukseltaan kääntäjää, vaan niin kuin sen alan erikoisasiantuntija, niin kuin joku sähködiplomi-insinööri. Tiedän muutama, joka hankkii hyvän leivän sillä, että kääntää sähköpatenttihakemuksia suomeksi. Kyllä ne sitten vaan maksaa. Ja vielä kun, jos se tehdään hyvin, niin joku patenttiasiamies tarkistaa vielä ainakin pääpointit, että ne esimerkiksi patenttivaatimukset ei ole sanasta sanaan käännetty ja niin kuin suoraviivaisesti, vaan että se käännettykin on niin kuin patenttiasiantuntijan mielestä semmoinen, että se pitää oikeudessa. Mutta jos ostaakin ulkomailta Suomeen patentti, niin mitä kieltä se täytyy olla? Eli eihän ulkomailta voi sinänsä ostaa Suomeen sellaista, mitä mikä se vaan se pitää Suomessa hakea. Toki sä voit ostaa sen jonkun ulkomaalaisen toimijan suomalaisen patentin kyllä. Mutta että nyt kun patentti on maakohtainen, niin tai voit ostaa sen siinä maassa olevan patentin ja käyttää sitä siellä. Ja monissa maissa on semmoinen, että käsittelyn voi viedä englannin kielellä läpi ja sitten kenties myönnön jälkeen pitää kääntää paikalliseksi. Niin kuin Euroopan patenttivirastossa voi käsittelykielenä olla englanti. Et se on kaikkein halvinta tehdä suoraan englanniksi ja sitten jälkeenpäin tehdä maakohtaisia käännöksiä sitä mukaan kuin tarvitsee. On nyt joku tietty keksitty, että suojataan se, okei, melko kapeasti. Siinä ei ole hirveän iso työ, niin se on kohtuullisen halpa. Se on lähempänä sitä hintahaitavia alkupäätä käytännössä. Mikäli sitten on parasta, että koska se on semmoinen melko kaponen, niin se menee eri maiden virastosta yleisesti aika tukkana läpi, eli käsittelykustannukset jää pieniksi. Sen antama suojakin sitten väistämättä ei ole mikään maailmanlaajuinen, mutta jos se osuu siihen just siihen kaupallisen edun yläpuolelle tai sen päälle, niin hyvä. Ja varsinkin siinä tapauksessa, jos se on yksi monista, on tämä perinteinen ajatellut, että sulla on tämmöinen kaupallinen alue, sulla voi olla kuin yksi tukeva pylväs keskellä, tässä voi olla monta pientä aivanpylvästä ympärillä. Ja monta pientä ympärillä on erittäin hyvä vaihtoehto, että varsinkin sitten, jos joku ilkeä kilpailija tulee ja pyrkii kaatamaan sun patentin, niin okei, ehkä se saa yhden pylvään nurin, mutta siinä on 50 muuta jonossa. Kolmas on sitten semmoinen, mistä lähinnä erityisesti halusin varoittaa, että jos joku lupaa teille tehdä sen patenttihakemuksen 2 000 niin okei, se on patenttihakemus. Te pääsette kehumaan, että sillä saa, että teillä on patenttihakemus. Semmoinen kelpaa hyvin tämmöiseen väliaikaiseen pelotteluun, henkselinpalkutteluun. Jees, mulla on patentti, tämä on kova juttu. Meni mainostuksen tilastojen täytteeksi. Ja erityisesti niin se on hyvä, se on tapa julkistaa niin, että se näkyy patenttitietokannoissa. Että paljon muiden virastojen tutkijat löytää sen. Mutta tosiaan ne tuosta myös se halpa. Mutta se mikä siinä on huono, on se, että semmoisella pikatyöllä tehty, niin ei se ole kattava eikä pitävä. Niitä on hyvä tehdä tämmöisiä pikajuttuja. Mäkin olen niitä tehnyt silloin, kun joku asiakas toteaa, että on niitä tarvinnut, se on sille sopiva.
juuri enempi niin kuin maailmanprassailutarkoituksissa tai sitten juuritarkoituksissa. Tai kun on ollut vaan niin helkkarin kiire, että huomenna on messut, se julkistuu siellä, se pitää saada nyt virastoon, niin okei, rykästään se, mitä ehditään. Mä en ole käynyt useamminkin. Mun kysymys, tarkoittaako tämä nyt sit sitä, että yksityishenkilö ei ole pätevä tekemään minkäännäköistä patenttihakemusta, että pitää aina teettää toimistoon? Käytännössä kyllä, ellei tämä yksityishenkilö ole sitten Kantapan kautta noin 20 keissin kautta sitä itse opetellut. Tällaisia ihmisiä on Suomessa kyllä. Mutta ne on sitten maksanut sen oppilahansa siinä, että ne 10-20 ensimmäistä on vessapaperia. Mutta sitten sen alkaa oppia, kun on käynyt läpi. Kannattaa itse tehdä tekstit ja piirtää kuvat, mutta kyllä ainakin patenttivaatimus, että pitää olla asiantuntijoita, koska se sanallinen on niin tärkeä. Se on niin tärkeä. Siinä tämä on itse hyvä kompromissi, pärjää, kyllä. Sitä itse pärjää siinä. Siitä kannattaa kyllä maksaa sitten siitä, että se tarkastaa tämä asiantuntija, eli patenttitoimisto. Kyllä. Joku patenttitoimisto, koska se... Ne patenttivaatimukset on se kaikkein ydin ja vielä sitten sekin, että kyllähän virastosta saa vielä melko helposti läpi jotain tavaraa. Mutta sitten se, että jos joutuu tappelemaan jonkun kanssa, että sä kopioit mun tuotetta, että nyt mennään kärikseen, tämä loppuu tähän. Jos se on huonosti tehty siinä kohtaa se vaatimus, niin turha laittaa. Yksi sana puuttuu, niin voi mennä pieleen. Yksi sana puuttuu, tai se on vähän väärin. Väärin, juuri näin. Se on niin pirun tarkkaan. Tai jossain siellä tekstissä sanottu, että keksintö on tämä. Lukittu liian tiukkaan ilman mitään niin kuin tulkinnanvaraa siihen ympärillä, niin se voi rajoittaa sitä tulkintaa niin, että kaikki hyöty meni. Spektri, tällainen hajonta, ääripäät on olemassa, että on se semmoinen niin kuin nopea, kevyt pikahakemus. Toisaalta on sitten tämä kaikki tulevaisuudet ja kaikki strategiat ja kaikki mahdolliset variaatiot pohtiva ja kattava ratkaisu. Ja sitten siellä välimaastoakin on. Tämä hyödyntämalli, se on, joo, mä itse laittaisin sen melkein tähän kastiin, koska jos sen aiotaan olevan hyvin tehty, niin ei sekään ihan semmoinen niin pika. Ei se pika homma. Sen etu on siinä, että viraston läpi se menee pikasena, koska ne ei tutki sitä. Ja siitä vaaditaan kovin vähän sitä hyödyntämallilta. Riittää, että se on vähän erilainen kuin vanha, ei mitään muuta. Et jos saat joku hyödysmalli, niin jollekin keksinnölle saanut, niin sitä on kilpailijan pirun vaikea saada kumoon. Eli se on hyvin tehokas. Yksi asia, mikä voi muistaa, niin periaatteessa se, mikä patentti on, se on kielto-oikeus. Sä voit sanoa jollekulle, että ei. Mutta se, millä tavalla sitä ei sanoo, niin sillä voi niin kaupallisesti aika monta asiaa ja eri asiaa tehdä. Perinteinenhän on tämä, tässä on niin eräsjako, mitä näitä on. Näitä voi niin kuin viipaloida kovin monella eri tavalla, mutta hyvin lyhyesti läpi. Yksi perinteinen käyttötapa on siis sitä kilpailijoiden estä. Suojataan se oma tuote, että kilpailijat ei tekisi samaa juttua. Puolustus, jossa lähinnä erona on se, että mietitään, että miten tämä minun patentti osuisi kilpailijan tuotteisiin. Ei niinkään väliä sillä, että osuuko se mun tuotteisiin, kattaako se mun tuotteista, kattaako se kilpailijan tuotteet. Saattaa se kattaa molemmat. Puolustamisella tarkoitan sitä, että jos joku hyökkää sinua vastaan patentilla, niin sä voit sitten läväyttää omalla hyökkäyksellä takaisinpäin. Voi jättää hakemuksen ihan sillä periaatteella vaikka, että jos ei itse haluaisi tehdä tätä varsinaista liiketoimintaa, niin lisensoi sen ajatuksen patentin tai patenttihakemuksen muille ja yrittää saada sillä tavalla rahaa. Ja yksi mikä on ihan jännä juttu, mikä ei kovin usein tule ajatelleeksi, niin kun on pieni firma, joka on köyhä, jolla ei ole varaa käydä kauheasti oikeutta ja näin edespäin, niin usein ajattelee, että mitä tämmöinen pikkufirma voi tehdä jotain isoa monikansallista rumiota vastaan, että nehän se, että hän tulee armeija, mustatakkisia miehiä ja vetää lättyn oikeudessa ja näin edespäin. Niin siellä pienellä Davidillä on se etu, että tällä Goliatilla on suuremmat markkinat. Siellä Goliatilla voi olla vaikka 100 miljoonaa markkinat jossain maa, jonkun maan alueella. Tällä pienellä kioskilla se myy sinne muutaman nakin sille samalle alueelle. Jos oletetaan, että näillä kummallakin on yksi patentti, jotka osuu ristikkäin toisensa tuotteisiin, niin kumpi maksaa isommat patenttikorvaukset? Se kahden nakin myyjä vai se, jolla oli 100 miljoonan markkina, joka loukkasi tätä patenttia? Niin tämä tasapaino taas tasoittaa tätä kaupaa kummasti.
että se ei ole välttämättä ollenkaan se pieni, jolla on se handicappi tässä tappelutilanteessa, vaan se, että suurella voi olla enemmän hävittävää. Että jos joku tuommoinen pieni firma, jolla on oikein hyvin johonkin ison firman tuotteeseen osuva patentti, niin kyllä se voi mennä, hyvinkin kannattaa mennä koputtelemaan ja neuvottelemaan sivistyneesti vastapuolen herrojen kanssa, koska sillä pienellä voi olla todella se etu, että sen ison, ison mahdollinen korvaussumma olisi jättimäinen, kun tämän suurinkin mahdollinen tappio, minkä tämä pieni kärsii sen ison vastahyökkäyksessä, olisi aika pieni. Että ei se pieni ei suinkaan aina ole avuta. Kun nyt tässä saadaan jotakuta isompaa firmaa ostamaan tai lisensoimaan oman teknologian tuottamaan sitä, niin kyllä sitä vaan kummasti tukee se, että hei, meillä on patenttisuoja tälle, että jos te lisensoitetaan muuta, niin ettei kilpailu pysty tämän lisensoimaan. Teillä on ihan oikeus tehdä tätä ja jos sopivasti sovitaan, niin tämä on eksklusiivinen lisenssi, että kukaan muu teidän toimialalla ei sitten saa käyttää tätä patentoitua juttua, mutta te saatte, että sovitaanko hinnasta ja näin. Paljon helpompi kuin se, että menee ilman patenttisuojaa lisensoimaan jotakin tekniikkaa, niin se toinen vastapuoli vaan katsoo, että jaha, kiitos ja tilaa Kiinasta huomenna sama. Onko kaksi samanlaista tuotetta ollut patentoitu eri maissa? Joo, kyllä. Voi. Tietysti se, no, näin käy aina silloin tällä, koska patentithan on maakohtaisia. Niin. Eikö joku tämmöinen EU-patentti ja näin? Eikö ole kattavampia? EU-patentti on ilmeisesti tulossa. Siis sellainen EU-patenttisopimus, tällainen on tehty, mutta se ei ole vielä voimassa. Sitä ei ole vielä riittävän määrä maita ratifioinut. Ja se olisi sellainen olio, joka olisi voimassa niin kuin yhtenäisenä koko EU-alueella. Mutta se ei vielä ole voimassa. Se ehkä tulee 2016 tai sitten ei. Riippuen mitä poliitikot saa. Kyllä minusta se on voimassa, kun mä olin Metsossa, niin siinä aina ilmoitettiin, mihin maahin se tuli sitten se patentti. Joo, toi EU-patentti. Se ei ole EU-patentti, vaan se on siis tää, se on hyvin samankaltainen, vaan siis tämä niin sanottu Euroopan patenttijärjestelmä, joka on semmoinen, että siinä on joka kansallisessa maassa on omat patenttinsa, mutta siinä on se käsittelyprosessi on yhtenäinen. Siellä on yksi virasto, joka tutkii, mutta sitten kun sieltä tulee se patentti ulos, se plop, siitä plopsahtaa 10 kaveria, jotka on erikseen eri maassa voimassa. Eli tällä hetkellä ei ole sellaista, joka olisi yksi patentti voimassa kaikissa EU-maissa, mutta vuonna 2016 saattaa olla. Se, minkä tämä uusi EU-patentti toisi, niin, tai minkä sen toivotaan tuovan olla sinne rahallista säästöä, kun nyt tässä yksi patentti, joka on voimassa koko EU:ssa. Se toteutuu, kun tämä rahallinen säästö, niin se on sitten eri asia. Ei se niin kuin siihen voimassaoloon tai siihen, että onko joku jossain maassa julkistunut juttu, onko se esteellä, niin ei siinä juuri muuta. Periaatteessahan on se kuvio tällä hetkellä globaalisti nyt, että jos jokin idea on jossain julkistunut, vaikka Inarin sivukirjaston hyllyllä on ollut 5 minuuttia jonakin päivänä jossain julkaisussa, niin se on globaalisti estää saman ajatuksen patentoinnin. Patentinhakija vai toimisto? Että mikä? Se on patentinhakijariski aina siinä. Ei siinä, koska ei sitä kukaan pysty, se on salainen, on se, kaikki on salasta sen ensimmäisen 18 kuukautta, niin ei kukaan pysty sanomaan, että onko sitä jossain ollut. Ja vaikeutena on sitten se, että näitä patenttihakemuksia on niin kamalan paljon, niin se voi olla vaikea löytää just se täsmälleen. Se on niinku raamitettu se patentti siinä vaiheessa, kun se patenttitoimisto hyväksyy sen. Että sitä kannattaa tietyissä tapauksissa viivyttää niin pitkälle kuin mahdollista sen patentin saamista jollain vitkuttelemalla jotakin tiedosta. Yrittää kysellä, kuinka kauan sitä pystyy vitkuttelemaan. Että kun jos on myymässä jotakin firmaa, jos siinä on patentti haussa, niin se on arvokkaampi se todennäköisesti sijoittajille kuin sitten se, että se patentti on voimassa. Tämä on ihan varsin niin tyypillinen asia. Kyllä siihen saa menemään, jos haluaa, niin siihen saa menemään hyvinkin paljon. Mutta se voi hyllyttää sen hakemuksen, ettei käsittele sitä 5 vuoteen lainkaan. Jees, ei muuta kuin onnea Taipaleelle. Kiitos. Miten moni on joskus joutunut ristiriitaan tai pieneen taisteluun sijoittajan kanssa? Ei. Ja kuka on joutunut vääntämään peistä tai tappelemaan osakkeenomistajien kanssa yrityksessä, jossa on useampia osakkeenomistajia? Kaikki täällä työssä. Aika hyvä. No, sittenpä lähdetään kertomaan storia
otin provosoivan otsikon, miksi perinteinen osakeyhtiö ei toimi, kun lähdetään kaupallistamaan keksintöä, tai että mitä ristiriitoja siinä yleensä on ratkottavaksi. Ja aloitetaan ensimmäisenä mun karvasesta naamasta. Mä oon tosiaan Tommi Ulkonen ja tämä on diplomi-insinööri. Tänä päivänä mun työ jakaantuu kahteen. Puolen työajastani koden tuossa teknistä IT-konsultointia yksityispuolelle ja julkishallintoon. Siellä mä tienaan rahaa ja sitten toisella työajan puolikkaalla mä tuplaan rahaa. Eli käytännössä pyritään käänteen tekevien keksintöjen kiihdyttämää nimeltä Otra Innovations, jonka ajatuksena on, että siellä käydään tieteen teknologian rajamaastossa etsimässä erilaisia hyviä innovaatioita, keksintöjä. Ja sitten lähdetään kaupallistamaan niitä, katsotaan, että onko niissä riittävästi järkeä. Ja olennaisesti tavoitteena olisi tehdä tämän hienon maailman pelastamisesta voitollista liiketoimintaa. Ja tämä on yleensä se kohta, missä ihmisistä tulee erilaisia profiileita. Suuri on tunteen palvelu keksintöjä tekeviä innovatiivisia persoonia, tai ne on sijoittajia, joilla on käynyt munkki, että heillä on riittävästi kassaa sitten sijoitella erinäisiä asioita. Perusperiaatehan on, että yhtiössä olevien toimijoiden pitäisi varmistaa osakkeenomistajien maksimaalinen lisäarvo, eli tuottaa rahaa niille osakkeenomistajille. Ja rakenne, miten osakeyhtiö perustetaan. No melkein, kaikkien tämän pitää. Jonka jälkeen meillä on koneita ja meillä on ihmisiä, ja toivottavasti nämä niin koneet ja ihmiset sitten tuottaa jotakin hyödyllistä, mitä me voidaan myydä hyvällä voitolla markkinoilla. Voidaan sanoa, että liiketoiminta käynnistyy ja sen jälkeen se alkuperäinen osakkeenomistaja vain hymyilee ja myhäilee, kun sitä lisäarvoa eli rahaa prosessista syntyy. Ihminen, jolla on tällainen niin pääinstrumentissa on tietopääomaa tai hienoja keksintöjä, niin mites se sitten arvotetaan tuossa osakeyhtiön perustamisessa? Etenkin jos on hyvin brutaali sijoittaja, sanotaan joku kasvoton pääomasijoittaja ja sitten keksijä, jossa keksijällä on itsellään suurin tavoite jutussa, että hei, mä haluan tämän keksintöni käyttöön, mä haluan tämän ihmisille iloksi, mä haluan tämän maailmalle, mä haluan tämän menestymään. Ja sitten siinä onkin tämä pääomasijoittaja, joka kertoo, että ei kun nyt tee tätä ja tätä ja tätä rutiinijuttua, ja sen lisäksi tehdään tämmöinen vempautus, että me saadaan tämä firma myytyä 2 vuoden päästä. Ja se jossain vaiheessa alkaa yleensä keksiä tai ottamaan päähän aika raskaasti tai aiheuttaa ristiriita osakkeenomistajien välillä. Miten sitä keksiä huomioidaan yhtiöomistajana? Montako prosenttia hänelle tulee ja minkälaista liksaa hän saa? Eli perinteinen osakeyhtiö, se perusmalli ilman paikkalappuja korjauksia yleensä päätyy aika nopeasti ihmisten välisiin ristiriitoihin. Ja osakeyhtiö, perinteinen rakenne mahdollistaa valtavan moninaisen tavan riidellä asioista ja olla eri mieltä. Siihen se on hyvä. Olen niin kovin monta kertaa nähnyt sen tilanteen niin kuin osakkeenomistajana, neuvonantajana, kaljalaisen äärellä niin kuin yrittäjää terapoidessa, niin että nyt tänne liiketoiminnan tavoite on hukattu, ei tehdä sitä mitä piti tai ei ole saatu aikaan sitä mitä alun perin haaveiltiin. Ja suurin osa liiketoiminnan liike-energiasta ihmisten väliseen riittää. Seuraavaksi esitetään siihen yhtä tiettyä ratkaisumallia. Puhutaan tietotyöyhtiöstä. Tietotyöyhtiö, erilaisuus muihin yhtiöihin on se, että siellä tehdään jotakin sellaista, missä tärkein pääoma ei ole meidän niin kuin fyysiset laitteet tai ne jutut, missä on rahapääomaa kiinni, vaan tärkein pääoma on ihmisten tietopääoma. Olkoon nämä ihmiset sitten ohjelmistokehittäjiä tai arkkitehtejä tai kirjanpitäjiä tai jotakin muuta vastaavaa. Ihmisiä, jotka tekevät tietotyötä. Ja siellä ajatuksena on, että se ihmisten oma sisäisen motivaation kautta tuleva työ ja työpanos on sen yhtiön tärkein pääoma. Samalla tavalla myöskin osakeyhtiöstä voidaan tehdä tietotyöyhtiö, jos sen osakeyhtiön omistajapohja on samanhenkinen ja tällä samanhenkisellä porukalla on määrä enemmistö yhtiössä, niin silloin myös osakeyhtiö voi toimia näillä periaatteilla. Voin vähän aikaa edellessä. Tietotyöyhtiössä tarkoituksellisesti rakenne on tehty sellaiseksi, että se ei ole helposti muutettavissa rahaksi, koska tietotyöyhtiössä on ajatellut, että se tekee menestyksellistä liiketoimintaa ja toimii markkinoille perinteisen kaupallisen yhtiön tavoin. Tai jos tämä ei toimi, niin yhtiö joko puretaan tai menee konkurssiin.
eli tietotyöyhtiössä niin kutsuttua exit-rakennetta tai suunniteltua exitia ei ole tarkoituksellista, koska se mahdollistaa paljon paremmin pitkällinen suunnittelu, mitä me halutaan tehdä yhtiössä. Ja vielä toisekseen työntekijöille se antaa rauhan siitä, että työntekijän työpaikkaa ei noin vain hänen tietämättään myydä parskille amerikkalaisyhtiölle. Tietoyhtiössä on tietyllä periaatteita, jotka on suurta osin lainattu Briteistä. Briteillä on tämmöinen www.uk.co-osoitteessa oleva liikehdintä. Ja Briteissä tämä cooperatives, eli käytännössä yhteistoiminnallinen tai yhteistyöyrittäjyys, on tosi vahvoilla ja laajemmassa. Ja käytännössä mä oon niin sitä ajattelua tullut mukaan tähän. Hyvästi kerrottuna. Jäsenet osallistuu työpanoksellaan toimintaan. Tämä tietoyhtiö itsenäinen riippumatta muista yhtiöistä kouluttaa väkeään, pyrkii muiden tietoyhtiöiden kanssa yhteistyöhön verkostomaisella luottamuspohjaisella mallilla. Yhtiön perustarkoitus. Tavoitellaan voitollista liiketoimintaa samalla tapaa kuin missä tahansa yhtiössä, siten että se taloudellinen hyöty tulee sitten yhtiön toiminnassa aidosti mukana oleville ihmisille. Ja toimintaa ohjaa yhtiön perustarkoitus ja säännöt, verkkorekisteröinti, sitten on yhtiön periaatteet, arvopaperit, mitä on ne arvot, mitä se yhtiö edustaa, ja jäsensopimus, joka olisi vanhassa terminologiassa osakassopimus, tässä tapauksessa on jäsensopimus, jossa sanotaan, että tehdään tällaisia asioita, ja tällaisia asioita me ei tehdä. Keksinyt tietotyöyhtiössä ajatuksena on se, että toiminnan sekä kehittäminen, ihan niin kuin ne asiat, joissa me parantaa omaa toimintaa, ne on hyvin tärkeitä, että ne saadaan käyttöön ja keksitään, mitä me tehdään tehokkaammin. Mutta sitten voi olla, että tietotyöyhtiössä tehdään ihan aitoja sellaisia keksintöjä, jotka tuo liiketoiminta etua, joita olisi jopa hyödyllistä suojata. Mitä tästä on säilyttänyt? Seuraava. Kun on keksinyt jotakin hienoa, joka hyödyttää yhtiötä, siinä toimii malli, joka insentivoi ja rohkaisee ihmistä keksimään lisää. Ja sitten vielä keksintökiihdyttämät, mitä me tehdään. Atarissa on ajattelutapa, että meillä on tunnettu tiede ja teknologia. Se loogis-rationaalinen tiede, mitä tehdään vanhoissa vakavaraisissa yliopistoissa ja keisarillisen Aleksanterin yliopiston nykyisessä inkarnaatiossa, Helsingin yliopistossa ja muissa, ja eri teknisissä yliopistoissa, ne teemat, mitkä me tiedetään, reihin on fysiikan laite tällä tavalla, ne toimii. Niin, se on toinen puolikas, mikä meillä on hallussa. Mutta olennaisemmat hienot asiat tapahtuu siellä, missä tiedettä ja teknologia ei ole vielä tarpeeksi pitkällä, jolloin mennään niitä asioihin, joissa tapahtuu jotakin isoja murroksia tieteessä tai teknologiassa. Sieltä löytyy anomalioita, käänteen tekeviä keksintöjä ja juttuja, jotka mahdollistuu vasta, kun tietyt asiat ja perusasiat muuttuvat. Atra on tuossa salissa oleva liima. Käytännössä tutkiskellaan murskutetaan koko erilaisia ideoita ja aikoja, katsotaan, että olisi tehtävissä, onko teknologia tiedepalvelu maailman valmis, onko tässä tehdä. Aikavälillä
50-100 uutta makrailitietä kaksi yritystä vuodessa, 4 partnerissa. Lähtee siitä, että yritysaihe on joku hieno keksintö tai keksinnöllisyys, jonka ympärille kannattaisi liiketoimintaa eikä tehdä. Katsotaan business developmentilla prototyyppauksella, onko on toimiva. Avataan kappas, jee, tästä voisi tulla voitumasta liiketoimintaa. Niin sen jälkeen on sen tarpeeksi pitkälti perustetaan erillinen asia kaksi erillisyyhtiä. Rekisteröidään PRK:lla, hommataan rahoitus ja palkataan tekijätiimi, muodostetaan jäsensopimus ja viimeinen kohta tehdään liiketoimintaa ja pelastetaan maailmaa. Business model canvas. Tässä on tärkeintä olennaisinta, että tässä yrittäjien keksijän välille työkalu, jolla pystytään keskustelemaan siitä, että mitä tämä meidän mahdollinen liiketoiminta olisi, mistä me ollaan samaa mieltä ja mistä me ollaan eri. Tämä löytyy hyvin verkosta, kun kirjoittelee BMC, että business model canvas löytyy sekä englanninkielisenä että suomenkielisenä. Mainio hyvä työkalu nopeaan testaukseen, että olisiko meidän liikeidea toimiva, mitä meiltä puuttuu ja missä me ollaan kotella hyvä. Akressa tehdään tuotekehitys parempi tulevaisuuden puolesta. Tuossa on mun yhteystieto. Maailma on muutettavissa. Kiitoksia palopuheen kuuntelusta. Tapaakkaa tuolta. Olen nuorsuominen Porin Piru ja syntyjään. Mä oon viettänyt elämästäni opiskelleen 10 vuotta Neuvostoliitossa, ensi 7 vuotta Kiovassa. Asuin siinä Maidan aukiolaidalla. Kävin koulua siinä Kremlin lähellä ja olen yksi yhden käden sormilla laskettavissa oleva ihminen suomalainen, joka on opiskellut 2 diplomia tehnyt yksin laulusta Neuvostoliitossa. Levyjä riittää. Niitä on tullut äänitettyä. Muhun voi tutustua sitten, jos ei tämä vielä riitä, niin www.juhasuominen.fi. Mutta tässä näette tämän maan mittasuhteet, maailman suurin valtio. Siellä riittää asiakkaita. Pietarissa on 12 miljoonaa. Sitten kun ajatellaan niin Venäjän kauppaa, niin tämähän on koko alue, koko maa on potentiaalia asiakaskuntaa. Mä oon kiertänyt tämän maan, tästä on pala poiskin vielä, mutta Murmanskista tänne Mustallamerelle, tänne näin, ja Kaliningradista mä oon käynyt täällä Krasnojarsk. Tuolla on ollut Surkutissa töissä, siellä on, ja kiertänyt tämän Länsi-Siberian altaan öljykentän. Ja no tietysti vähän kuulostaa hullulta, mitä emmettiä lauleja tekee tuollaisissa hommissa, mutta se nyt vaan sattuu olemaan, että keksinyt tuottaa yhtä hyvin kuin yksin laulukin. Niin, venäjän kieli on tietysti tuonut leivän, työnantajia on ollut eri ihmisiä, eri firmoja. Yksi niistä on Nokia-osakeyhtiö. Mä olin tuolla, niin täällä Kazakstanissa, se on Euroopan suurempi maa, tämä. Sen entinen pääkaupunki Alma-Ata. Presidentti päätti yhtäkkiä yksin, taisi suomalaisen vävynsä kanssa jutella siitä, että muutetaan pääkaupunki Pohjois-Kazakstaniin. Siellä se nyt on sitten. Mutta maa ulottuu täältä Kaspianmereltä Kiinaan. Ja siellä on kaupunki, Skaskan, missä me asuttiin, rakennettiin Nokian toimittamaa 1000 kilometriä pitkää radiolinkkilinjaa ja olosuhteet oli kyllä todella veemäiset, anteeksi ilmaisu. Ja se on maa, josta löytyy ihan pintakerroksista kaikki ihmiskunnan tuntemat alkuaineet, metallit. Venäjän kauppa sinällään, niin se on aivan oma lukunsa ulkomaankaupassa ollut aina. Ja sehän me nyt tiedetään historiasta, että Venäjän kauppa eli suurta kukoistusta keisarivallan aikaan, elätti tuhansia suomalaisia. Jos ajatus Suomessa keskisen idän kauppa, kuvitettu laitos, tästä löytää paljon vastauksia. Jos on, no eihän tätä tietysti. Ei Venäjän kauppaa voi kirjoista opiskella. Se otettava salkku käteen ja paperit mukaan ja yli rajan tuonne noin. Paras konsti
mä tässä nyt näen tuotteita, jotka varmasti menis kaupaksi. Mutta kun ne, saa, ne on monta kertaa ne tilaukset on sitten semmosia, että kaikki firmat tukehtuu, niin ei nyt toimittamisen määrin. Mennään nyt semmoiseen aihealueeseen kuin kärsivällisyys, pitkämielisyys, ei saa hötkyillä. On kuunneltava asiakasta ja tota, kyllä ne sitten lutviutuu, jos ne on järjestyäkseen. Joskus ne kaatuu, nykypäivänä varsinkin, saattaa se koko asiakas kadota, kun pieru saharaan ei edes puhelimet vastaan. Miten tyrkyttää, lyö rumpua siitä, tästä tai tuosta tuotteesta Venäjän markkinoilla? Niin, niin kuin Suomessakin, niin ei nuo internet-saitit nyt ole niin kauhean luokse tuovia. Että tota, voi olla Suomessa, mutta en mä näe niin kuin, ehkä on väärässä, mutta mä en näe. Mulla ei ole semmoisia liiketuttavia, että ne istuis PC:n ääressä ja surffailis tuolla sanseilla ja tekee muita töitä. Niin tärkein tapa, paras tapa on mennä valmiin tuotteen kanssa messuille. Ne maksaa, mutta kaikki maksaa, ei mitään ilmasta missään päin maailmaa. Ja ehdottomasti siellä pitää olla mukana toimiva valmis tuote. Mitään raakille protoja ei kannata viedä, mitä ei maalattu eikä tehty mitään. Ne pitää olla loppuun saakka tuotettuja tuotteita, jotka on valmiit käytettävissä. Jos lyöisi tepseliseinään, se pitää pyöriä se veijä. Ja tota, ehdottomasti pitää olla asianmukaiset, laadukkaat, yksityiskohtaiset esitteet, venäjänkieliset. Ei sinne kannata rahata ranskankielisiä esitteitä, eikä saksankaan. Kyllä siellä osataan näitä kaikkia maailmankieliä, mutta tuota, ei välttämättä se asiakas, joka saattaisi ostaa sun 100 000 tuollista konetta, mikä se nyt sitten onkin. Pitää olla siis esitteet, pitää olla valmius esitellä se, pitää olla vakuuttava. Ja, tota, ja ehdottomasti tämä pitää kaikki tehdä venäjäksi, jos ette itse osaa. Ettekä ehdi opettelemaan, niin venäjä on sikäli helppo kieli, että siellä ei ole kuin 8 ässää, joiden lausumisessa on vähän semmoista ja tämmöistä joillakin ihmisillä aina. Niin pitää olla sitten mukana laadukas tulkki, jonka te olette varmistaneet, ettei se ole mikään tota noin, niin tosta vaan kadulta napattu. Että joo, mä osaan venättää, että lähdetään menemään. Ei se kelpaa. Pitää sellainen tulkki, että tota, te tiedätte, että tota, se mitä te sanotte, niin myös kääntyy. Että jos te puhutte 10 minuuttia ja tulkki sanoo 2 sanaa, ei se ole mitään, ei se ole mistään kotosin. Että tota, nämä on tämmöisiä käytännön asioita. Eli siis messut, esitteet, kieli ja tota, valmius matkustaa, valmius olla paikan päällä. Hyvät yhteydet. Skype on muuten erittäin suosittu Venäjällä tänä päivänä. Se ei maksa mitään. Eli että soita kiinteisiin numeroihin. Niin. Niin missä siellä Venäjällä yleensä messuja sitten järjestetään? No tota, niitä on. Niitä, pelkästään Moskovassa on 4 euforisen kokoista messukeskusta. Siellä on joka viikko messu. Ennen ne kesti, silloin kun mä olin tulkkaamassa messuilla niitä näitä noita Showmanilla ja Harjun Betonilla ja edellisillä messuilla, edellisen viikon mä tulkkasin betoniportaita, seuraavalla oli paperisäkkejä ja voimapaperia ja tämmöistä, niin näitä siellä pyöri, ne on siis ihan niin kuin Helsingin messukeskus, mutta pikkasen isompi, jokainen niistä. Ja hyvät yhteydet keskustasta. Moskovassa on 5 kansainvälistä lentokenttää, 8 rautatieasemaa, jotka kaikki ajaa keskustaan Helsingistä, tai Helsingistäkin kun menee junalla, pääsee keskeltä Helsinkiä suoraan Moskovan keskustaan, samoin Pietari. No Pietarissa on nyt matkaa kyllä keskustaa siitä Suomen asemalta jonkun matkaa, mutta tota, jos menee Allegrolla Pietariin 3,5 tuntia, se pysähtyy Suomen asemalla, niin siitä ei ole pitkäkään luikaus Pirssillä tai muulla kyydillä taas Moskovan asemalla, mistä pääsee Moskoviittiin. Ja Pietarista nyt pääsee yleensä, mä en muista monta kuin rautatieasemaa siellä nyt on, niin sieltä nyt pääsee kaikkialle Venäjälle. Kun käydään kauppaa, kun käydään neuvotteluja, sitten tulee ehkä kauppaa
Ja tästä venyy sitten vuosien, ehkä vuosikymmenien liikesuhde. Niin se johtaa vääjäämättä siihen jossain vaiheessa, joskus melko nopeasti, joskus se vie aikaa. Olen Samuli Pönttinen ja näyttänyt teidän keksinnöillä toistakymmentä vuotta. Yrittäjä on 22 vuotta ja sen takia olen yrittäjä ja muuta sellaista, joka on houkuttelevaa muuta, mutta se on tämä vapauden tehdä. Ja tehdä asioita vähän niin kuin enemmän, mitä itse haluaa. Ja keksijyydestä sen verran, niin se on ihan yhtä vaikeaa, rupeaisi maalaa tauluja ja rupeaa myymään niitä sitten. Se on niin kuin hyvin, hyvin vaikea ala. Mä oon tehnyt 5 kappaletta liiketoimintaan johtaneita keksijöitä, mutta mä oon lisenssoinut itse toisille, koska mä en itse ole yrittäjä missään määrin tai tämmöinen bisneshenkinen. Ymmärrän kyllä bisneksen logiikkaa ja se on ihan hauska ajatella, mutta se vaan ei ole mun juttu. Ja noin, kaupat, mitä siitä on saatu aikaiseksi tai olen saanut aikaiseksi, niin käytännössä se menee niin, että tehdään vaikka myydään joku keksintö. Esimerkiksi mun savupiippu keksintö, mä olen sen myynyt tai tehnyt kauppakirjan siitä ja sen hinta on euroja X. Niin paljon, siis niin Suomessa ei mun mielestä niin arvoin saa miljoonia keksinnöillä. Jotain kumminkin niistä järkevimmistä summista, pitää näistä 100 000 ehkä. Ja joka tuntusta, mikä menee nyt käyttöön, jossakin joku tekee sen erikseen, on henkilöllisyys, joka tekee bisnestä siitä asiasta, joku johtaa sitä yritystä itse kuuluvat siihen yritykseen. Mä saan jokaista tietyn määrän, jos nyt on 200 € esimerkiksi per piippu. Ja kun näitä 200 € tulee riittävästi, se kauppasumma täyteen, niin silloin siirtyy vasta oikeudet tälle yrittäjälle. Ja hän voisi tehdä sitä eteenpäin, siihen asti se on minun. Noi sopimukset, mitä niin kun keksiä ja bisneksen tekijä tekee, niin hyvin maalaisjärkisiä sopimuksia, yksinkertaisia. Olen itse tehnyt kaikki sopimukset. Mitä vähemmän siellä on sanoja, sitä selkeämpiä ne on. Että jos joku lyö pumaskan kouraa, että tuossa on niin 20 sivua kaikenlaista IPR ja muut niin juttua. Mä en ole kaikkiin jaksollis perehtyä, mutta vähän sanat on aina arvokkaampi asia jotenkin. Se on selkeästi sovittu se asia näin ja näin ja näillä lauseilla ja sitten pidetään kiinni. Rupesin pitää sitten keksintökursseja tai keksijäkursseja. Ja nyt siitä sitten tuli tuommoinen kaavio itse asiassa. Bisnesyrittäjä ja keksijä. Nämä on monesti henkisesti aika erilaisia ihmisiä. Niin erilaiset tavoitteet. Keksijä voi olla yrittäjä. Ja siihen tulee selkeä rajapinta tähän niin kuin bisneksen ja keksijän välille. Koska harvoin keksijä on bisnesmies. Ja harvoin bisnesmies on taas keksijä. Jos bisnesmiehet olisivat keksijöitä, ne tekisivät tuotteita ja voisivat hyvin. Jos keksijät olisivat bisnesmiehiä, ne ei tarvitsisi toinen toisiaan. Se tulee rajapinta tuohon väliin. Ja mä itse olen nähnyt tämän asian niin, että keksijällä on osaaminen, luovuus. Apurahaa se ei juurikaan saa mistään. Silloin kun se on vielä luonnollinen henkilö, eli ihan ilman yritystä. Keksijä tekee prototyypin, patenttihakemuksen, siis saattaa saada apurahaa ja joitakin tälleen. Sitten tulee keksintö. Nyt sen sitten vieminen liike-elämään. Siellä on eri vaihtoehtoja, lisenssi, sopimus, kaupunki, siis myydäänkö se kokonaan vai miten tälleen näin. Ja nyt sitten tässä kun on tämä bisnesyrittäjä tai kaupallistaja, niin siellä on sitten tekee sitten Finnverat, kaikki nämä yhteiskunnalliset. Siellä on alihankkijat, rahoitukset, myyjät, liiketoimintaosaamiset. Tulee työpaikat ja muut. Ja nythän yhteiskunnan rahoitus paljon kohdistuu tähän. Ja on ollut erinäisissä osakeyhtiöissä mukana, jossa on ollut tämä sama ongelma, että tänne tulee 200 000 € rahaa, ja itse tähän keksijän pöydälle, kun se tekee sitä keksintöä, niin siitä jää vain murto-osa. Ja sitä, että miksi tätä ei tehdä niin kuin taiteen puolella. Jos on kirjailija, se kirjoittaa kirjan täällä, niin se on se kirjan keksijä. Se pystyy hakemaan apurahaa paikallisesta taiteen toimikunnasta 2-3 tonnia, se tekee sen kirjan valmiiksi, sen jälkeen siirtyy kustannukseen, jolloin se tulee sitten bisnes. Tämä on ollut sellainen asia, mitä olen hokenut, että Suomessa ei ymmärretä keksijän taiteilijuutta, eikä sitä, että sitä itse keksijää voisi tukea. Olisi hirveän kiva, kun olisi sellainen säätiö, missä olisi 2-3 tonnia rahaa. Ihan sama, vaikka tämä keksijä ostaa sillä vaan aikaa, mutta se pystyy tekemään sen keksinnön siihen vaiheeseen, että sitä bisnesmaailma ymmärtää.
siellä on huomannut sen asian, että hyvin paljon joutuu kiinnittää tähän rajapintaan huomiota. Siis niin kuin yleensäkin keksijän tai innovaation tekijän, kukaan se onkaan, niin semmoinen henkinen valmennus siihen asiaan, kuinka kohdataan se bisnesmaailma. Ja keksijän tulee ymmärtää se, että bisnesmies ei välttämättä ajattele yhtä humanistisesti, että se olisi niin kuin jipii, kiva, että saadaan tämä mun keksintä tuonne maailmalle. Ja vastaavasti toisinpäin taas bisneskaveri ei ymmärrä keksijää. Bisneskaveri monesti ei ymmärrä sitä, että miksi joku tekee jotain ilman rahaa. On monia startup-yrityksiä teknologiapuolella, ja se kaatuu hirveän iso osa ihan tuommoisiin juuri tämän ja tämän välisiin, jos täällä on henkilö ja tämä on henkilö myöskin, niin niiden välisiin ristiriitoihin. Siinä käy vaan huonosti, ne ei ymmärrä toisiaan. Kun lähtee, ne perustaa yrityksen ehkä yhdessäkin, ne lähtee vetää sitä eteenpäin. Kummallakin on sama päämäärä. Keksijä haluaa keksintönsä ihmisten saataville, ja bisnesmies haluaa kansa keksinnän maailmalle, jotta hän saa rahaa. Mennään puolitoista eteenpäin, niin huomataankin, että ne ei tule enää keskenään toimeen. Sen takia muun muassa mä raahasin tänne tapahtumaan tuon Tarinateatterin, että jos siitä olisi jotain apua tämmöisille yrityksille, että ne niiden yrityksen sisäiset ongelmat näyteltäisiin vastakkaisiin ja ne ihmiset ymmärtäisi toisiaan enemmän. Tähän täällä messuun on 3 kappaletta kurssilaisia. Toi Porin kehittämisyhtiö osti mutta kurssin. Sinne tuli 4 henkeä ja me lähetettiin sen 3 patenttihakemusta, joka käsittääkseni on 300% enemmän kuin Helsingin yliopisto tekee vuodessa. Joudutko esitään ne keksimme. Ja kurssin pohja-ajatus on myös se, että missään tapauksessa me ei arvioida niitä keksintöjä. Koska kukaan ei tiedä sitä, mikä tänä päivänä myy ja mikä myy huomenna. Ja aina haetaankin myöskin kaupallisuutta, että ei saada rahaa. Ja esimerkiksi tuotelinjan suurimpia virheitä on se, että siellä on ensiksi idea ja sitten on arviointi. Siellä on muutkin blokattu niin monta kertaa pois keksintöasiamiehen toimesta. Ei tossa ole mitään liittoa, ei tossa ole mitään liittoa. Vaikka mulla on Eurooppa-patenttihakemus kädessä, niin ei ole uutuuden estettä. Ja siltikin ei ja pois. Keksintökurssilla me on tehty niin, että kaikki tuotteet saatetaan siihen asti, että niistä on esite, mahdollisesti prototyyppi, ja sitten se esitellään markkinoille. Jos se lähtee menee, hyvä niin, silloin se on kokeiltu oikeassa ympäristössä, ja silloin sulla on mahdollisuus menestyä. Mikään keksintö ei ole ikinä valmis. Jos se tehdään, otetaan tekemään keksintöä, vaikka tämä näyttää aika valmiina, sitten tämä koetaan viemään markkinoille. Huomataankin, että tämä pitää muuttaa toisenlaiseksi, se on muutettu, sitten se myy. No, se patenttihakemus on menetetty siinä vaiheessa, kun se koskee sitä ensimmäistä versiota, joka oletettiin, että myy. Niin hirveän jäykkien ja kalliiden patenttihakemusten tekeminen ideavaiheessa on ihan turhaa minun mielestä rahankukkaa. Koska sitä pitää koko ajan täydentää sitä hakemusta ja muuttaa sen mukaan, miten se elää. Jopa 5 vuoden päästä sitä joutuu muuttamaan. Mä oon tuon piippunin kanssa tuolla paljon tuossa ja se on tässä elänyt niin tosi monta vuotta silleen, että siinä ei ole yhtään maksettua patenttihakemusta. Mun piippunin teksti on tuon lämmitysverkosta ja pesun kanssa. Siinä ei ole yhtään maksettua patenttihakemusta, mutta silti siinä on tuolle suojaus, koska se on muuttunut ja elänyt. Yli 5 vuotta sitten pääsemään ja siitä 5 vuotta olla pääsemään. Muuttuneen elämäkö korjaa silleen, aina lähdetään uutta hakemusta sisään, ja siinä on taas tietty aika, ja sitten se taas muuttuu, ja sitten taas vähän toisenlaista tälleen, ja sitten ei saa menemään asioita puolella. Me kaikki ajatellaan, ja me ollaan semmosia ihmisiä, ketkä on tähän saliin tullut eilen, ketä täällä sitten tahansa olikin, niin ne on niitä propellimiehiä ja propellihattuja. Ja ilman niitä henkilöitä, niin tämä yhteiskunta ei olisi tämmöinen kuin se tällä hetkellä on. Ja nyt minä kerron sitten pienen hetken päästä, mistä on kysymys tässä yhteiskunnassa. Että tekin kaikki jo osaa tietääkin, mutta ette joo välttämättä kaikki. Ja keksijä on täysin erilainen ihminen kuin kukaan muu. Se on taiteellinen luonne, se on luova henkilö, niin kuin Samuli äsken, tehnyt paljon keksintöjä. Minullakin on ollut jotakin, toisilla enemmän, toisilla vähemmän. Sitten on tiettyjä henkilöitä, muun muassa yksi kaveri siellä Helsingissä, joka on tuon Tapani Tirkkosen Veijo Vaakanaisen ja ketä siellä sitten Joensuussa aikoinaan on
antanut tiedoksi, niin onko 100 patenttia ja myynyt ja on monta kymmentä miljoonaa euroa rahaa ja bla bla bla. Että sekin voi olla niin kuin totuus. Sitten se toinen puoli siihen rahaan ja valtaan on se, että meillä on täällä tietty porukka henkilöitä, jotka yrittää varastaa, petkuttaa petoksilla, valehtelemalla, viedä sen, mitä te olette kehittäneet. Ja siinä kohti teidän pitää olla niin kuin varovaisia. Ja se korkki, mikä oli tuolla semmoinen painekorkki, niin häneltä kysyinkin, missä onko mies siellä? Häneltä kysyinkin sitä, että onko mallisuoja. Siinä tapauksessa se on hirmu tärkeä. Mutta jos liittyy tähän pienen hetken päästä tuleviin aiheisiin, magneettimoottorit, hydromoottorit, HHO-generaattorit tai eetterienergia, niin se on vapaata energiaa. Se tarkoittaa sitä, että meillä on kaikilla mahdollisuus tehdä se laite. Ja sen voi tehdä sillä tavalla, että siitä tulee sitä tuotteesta Samulia lainaten tuote, jonka joku tekee ja sitten sitä ruvetaan myymään. Mutta se tuote voi olla myös toisenlainen. Kiitos. Ja se toisenlainen tuote onkin sitten semmoinen, tuo oli se myytävä tuote. Mikä sun nimi on? Harri. Harrilla on se oma tuote kotona ja se on Harrin tuote. Ja nyt tarkka. Tuo tuote on myytävä tuote markkinoille. Tuo tuote on vapaa-energiatuote Harrin omakotitalo. Ja Harri voi tehdä sen kotiin. Ja kukaan ei voi tiedä. Ja markkinat on muuttumassa. Koko maailmassa on tällä hetkellä käynnissä energian vallankumous. Se on alkanut luultavasti 2000-luvun jälkeen. Ja tietyt tahot, pankkiirit, jopa patentinhaltijat, siellä on meillä patenttimies, öljymiehet, seikit, Olkiluoto, eli ydinsähköenergia, täällä pallaan valot, niin ovat yrittäneet sulkea markkinat kartellisoiden tietyt. Se uraani, jota käytetään polttoaineena siinä näissä laitoksissa, niin se loppuu. Uudet energiat on tulossa ja käydään nyt sitten sitä läpi. Ja jos me puhutaan magneettimoottoreista, hydrogeneraattorista, eli vesimoottoreista, erittäin valtavista vesigeneraattoreista, ja myös se Olkiluoto perustuu siihen turbiiniin. Se sama asia voi jo tehdä eri tavalla, vaihtoehtoenergioilla. Työpaikkoja vaihtoehtoenergioissa on tällä hetkellä vähintään 260 000 henkilötyövuotta Saksassa. Ja se on aloitettu silloin 2000-luvulla. Ja minkä takia E.ON on jäänyt pois siitä sähköydinhöpötyksestä, niin on juuri se, mitä minä äsken teille kerroin. Saksalaiset tietävät tiettyjä asioita. Ja meille Suomessa on tulossa tämä sama asia, eli mekin tiedämme kohta nyt, mistä on kysymys. Eli on pakko ruveta toimimaan toisella tavalla. Tilanne on se, että Amerikassa on tällä hetkellä kehitetään jo sitä laitetta, mikä täällä oli vuosi sitten, mutta se on muun muassa 5 kertaa isompi kuin mitä meillä Suomessa Tampereella tämmöinen 8 kilometriä tekevä pieni lentsikka, joka periaatteessa vetäisi vaijerilla koko ajan energiaa tänne maahan. Käydään sen verran läpi, niin ymmärtikö kaikki nyt, mistä oli kysymys? Hän on laittanut suorat putket. Minun mielestä siinä on joku tietty vielä tämmöinen pieni laite tuossa konehuoneessa, mutta se on suoraan yhdistetty ruiskuihin ja suora ruiskumoottori yhdistettynä tähän vetyvesiasiaan, niin nostaa 56% puhtaampi poltto, 28-33% enemmän konetehoa. Tällä moottorilla, niin olikohan muistaakseni joku 11-12 litraa sataselle, niin tällä systeemillä 4 litraa mennä sataselle poltto. Ja se perustuu ainoastaan siihen, että se vetyy
Eli se syöttää sieltä koko ajan, niin kuin ruiskumoottori syöttää, niin samaan aikaan kun se lyöpi bensaa, niin sinne tulee sitä vetyä, tätä takakonttipolttoainetta. Ja kun se polttoaine on käytetty siitä mukista, niin se kuotoo sen sinne luontoon ja se on täysin puhasta jotain korrosiomömmöä, mikä tulee sieltä. Tämä on ihan käyttökelpoinen laite mihin tämän. Okei, no mitä se tarkoittaa? Tämä on niinku vaihtoehto energia. Tämä voi jäädä mihin tahansa polttoon laitteeseen. Esimerkiksi vaikka oma kotitalon öljypolttoon. Ja suhde oli se, minkä minä sanoin. Ne, jotka on kemiaa ja fysiikkaa, vähänkin jos on kavereita, niin ilmoittakaa heille. Tätä tutkitaan koko ajan ja ne Turun Opuakademin Mikael, en muista enää sukunimeä. Olen hänen kanssa keskustellut ja sen tutkimus on aloitettu viime syksynä. Ja se taas tarkoittaa sitä, että jos yliopisto saa tehtyä isomman generaation siitä, niin se tuo Eurajokinen näkemiin.